Slovenia ja Suomi tapoteltu, ja alkoi noita kysymyksiä tulee aika paljon, että miten menisi mun mielestä matsi, niin vastataan nyt sitten tälleen livenä tähän kysymykseen. Katsotaan, tuleeko tänne ketään mukaan keskusteluun. Tervetuloa vaan mukaan Slovenia-Suomi jälkipyykkiä. Ja ehkä mä tuosta saan vähän taustaa tänne, niin jatketaan sitten. En ole vähän aikaa tosiaan livessäkään ollut, ja toi keuhkokuuma serevan vaikutti, että ei ole kyllä tuommoisen 5 sekunnin video saa aikaiseksi, mutta on ollut vähän haaste vetää pidempiä settejä. Tossakoon toi, no niin, nyt alkaa nämä löytymään sillä lailla. Se löytymään nämä palikat täältä puhelimesta. Puhelimetkin on vaihtunut, ja naureskelin tuossa, että tiedättekö mistä tietää, että alkaa tulee vanhaksi. Noin, nyt on oikeat taustatkin. Siitä alkaa tietää, että alkaa tulee vanhaksi, että jos työnantaja ehdottaa, että pitäisi uusi puhelin vaihtaa, niin ei oikein huvita vaihtaa, mutta yksinkertaisesti puhelin kun alkaa hajoamaan, niin siinä vaiheessa on pakko vaihtaa. Mutta hei, nyt palataan tähän Slovenia-Suomi-peliin ja käydään läpi vähän, mitä tässä meni vikaan. Tai valitettavasti tämä nyt oli tiedossa. Mä oon viime syksystä asti puhunut siitä, että pitäisi aloittaa joukkueen uudistus, koska ero tuonne Euroopan keskitasoon on räjähtänyt, niin kuin kasvanut, ei mahu niin kuin tähän ruutuun kuinka isoksi. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että meillä tulee 3-0 pataa Slovenialta pelissä, mikä olisi pitänyt voittaa. Jos me nyt katsotaan sarjataulukkoa tuosta, niin Slovenia karkas 4 pisteen päähän, Tanska on tuossa lähellä yhden matsin vähemmän pelanneena. Niin lähdetään nyt siitä liikkeelle ensinnäkin, että nyt tuli sadoittain jo kommentteja siitä, että Kasastan voittaa sen ja toi voittaa tän ja Slovenialla on vaikeat Pohjois-Irlantiin vasta. Niin hei, jos me harjoitellaan mitä tahansa lajiin, niin unohdetaan nyt se uhkapelaaminen. Että oikeesti ei nyt luoteta siihen, että kaveri hävii jossain jotain. Nämä jutut, että jos me halutaan EM-kisoihin, me halutaan kehittyä, meidän pitää katsoa peiliin ja voittaa itse niitä matseja. Eikä saarnata niin kuin, ja odottaa jotain tuuria ja odottaa johonkin menneisiin niin kuin juttuihin. Ja sitten hei, täällä oli negatiivisia kommentteja Seskosta. Sesko oli helvetin hyvä. Ollaan iloisia siitä, että toiset on hyviä oikeasti. Nämä, niin kuin, nämä on ihan, älkää kommentoiko negatiivista. Se, että nyt pitää rehellisesti mennä siihen, että nyt pitää joukkuetta alkaa nuorentaa. Nämä kisat alkaa jo karkaamaan ja meidän pitäisi tehdä jotain, että me ollaan MM-karsinnoissa mukana, koska sehän meidän pitäisi olla kaikilla oikeasti tavoitteena. Kuka uskaltaa rehellisesti sanoa, että me tavoitellaan maailmanmestaruutta? Ei kukaan. Minä, mutta ei kukaan muu. Täällä tulee aika paljon kommentteja. Mä yritän, Antman on loukissa. Olen samaa mieltä, että pitäisi pelaa, mutta se, jos loukkaantuu, niin sille nyt ei sitten maha mitään. Antman on ollut aika loukkaantumisherkkä. En tiedä, miten olisi kiva haastatella joskus Antmania, että miten on muu valmentautuminen mennyt, niin kuin jalkapallon oheisharjoitteet. Mutta lähdetään kokoonpanoa voitaisiin vähän käydä tuossa läpi ja sitä mukaan peliäkin sitten, miten meni peli, tuosta kun mä saan tuolta räpsästyä. Kokoonpano, Radetski meitä ei ketään yllätä varmasti kokoonpanossa, että Radetski maalilla ja oli se lähellä, tai olisi voinut olla hyvin erilainen tämä peli, jos Radetski olisi saanut näpit väliin, tai pallo siis vielä maalista ohi, näpithän hän sai väliin tuossa rankkarissa. Ivanov, Hoskonen, Väisänen, tää oli niin kuin mä tykkäsin edelleenkin, kyllä mä voin sanoa, että siis niistä, ketä tänne nyt on raavittu, mä en tiedä mihin Peltola on ilmeisesti loukkaantunut, Peltola olisin itse peluttanut tuossa Hoskosen, ehkä Ivanovin paikalla, vähän riippuu, joo, no Väisänen, ei tää nyt hirveästi kun tätä kattoo, niin tää alakerta tosiaan vakuuta, mutta Peltola ilmeisesti loukkaantuneena
ja sitä kautta ei tuonne alakertaa tullut. Mutta kyllä mä edelleenkin mä sanoin, että on tässä formissa hyvä kokoonpano. Uronen Alho muutamia kertoi hyökkäyspelissä siellä hyökkäyksen kärkenä. Hieno nähdä se niin kuin, rohkeita pelaamista Kanervalta. Edelleenkin nostan näistä asioista. Formista hattua. Syller... Kaksi palloa nosti pukille sinne semmoisia kukkupalloja omalta puoliajalta. Ei ole nykyjalkapalloa. Ysärillä mulle sanottiin, kun pelasin, että ei niitä kukkupalloja. Et jos sulla on niinku hyökkääjä selkä maaliin päin ja kaksi topparia selässä, niin siinä on aika turha nostella mitään. Et, Syller ei... Ei, että mä tällä peliesityksellä niin Kamara Syllerin paikalle, Kamara tuossa pohjalla rytmittämässä sitä... alakertaa. Se on se, mikä on se Kamaran niin kuin maajoukkueen pelipaikka. Se kutonen vastahyökkäyksien käynnistä ja riistä ja siinä kutospaikalla. Tää, niin kuin, mä en tiedä, mikä ajatus toi. Ja Kamarahan pelasi oikeasti tuolla vasemmassa laidassa. Ei mitään hajuukaan Kanervat, mikä veto tää oli. Ehkä hän, niin kuin, hän on varmaan avannut omaa TikTok-tiliä ja yrittää niin kuin, vetää ohi näistä mun kommenteista, mutta ei onnistunut. Ei onnistunut. Pukki selkeästi aikaeron rasitus painaa, ei mitään asiaa maajoukkueeseen. Yksi hyvä maalipaino. Käydäs nyt tuon jalankevennyksen kannat läpi tuossa. Slovenia otti ensimmäisen rankkarin hienolla jalankevennyksellä ja vähän sen jälkeen ekalla puoliajalla pukilla boksissa pallo. Pukki ei nähnyt mitään muuta kuin vetopaikan. Taisi yrittää vetää omaa päätyä kohti, mutta kunhan yritti vetää. Vähän niin kuin keihäheitos heittäisi väärää suuntaan. Suoritus oli sitä tasoa pukilta. Et, tilanne, missä boksissa olisi oveluudella pystynyt joko vielä ohittaa kerran tai hankkimaan sen rankkarin, mutta pukilta niin kuin pukin suoritus oli siten, että niin kuin, no, keihäheittoa termejä käyttäen, niin olisi vetänyt sen heiton niin kuin väärää suuntaan. Mutta ei, tästä on puhuttu, pukki ei jatko. Chelmanin oikeastaan kumuloituu siihen tilanteeseen, ketkä katsoi, mistä Chelman keltaisen sai, niin ei niin kuin tuolla planeetallakaan, että maajoukkuessa, niin kuin, mä pidän niin kuin Sloveniaa Euroopan keskitasona, niin Tanskaa Euroopan keskitasona, niin Chelman, niin kuin nyt nähdään, että pieniä maita vastaan hyvä kaatamaan, hyvä hyökkääjä varmasti, mutta siellä niin kuin Euroopan keskitaso on niin kuin valovuoden ero valitettavasti. Siinä nyt lyhykäisyydessään toi, mihin niin kuin avauksessa toi kaatui. Ja nyt kun ollaan puhuttu tätä terhokeskustelua ja nuorten nostamista maajoukkueeseen, niin kaikki näki, kuinka hyvältä Håkans näytti muihin Suomen pelaajiin nähden. Niin nyt voidaan aloittaa se keskustelu, että mitä jos meillä olisi ollut Liimatta, mitä jos meillä olisi ollut Terho tässä näillä paikoilla tilalla. Miltä se peli olisi näyttänyt jo alusta asti? Olisiko siellä tullut jotain muutakin kuin pelkkää kävelyä niin kuin Slovenian perässä? Täällä on aika, mä en ihan kaikki kommentteja kerkeä lukea, kiva vaan. Mutta mä otin urheiluneliöasioissa, ota yhteyttä markkumutanen.com. Mä teen tosta siis mulle TikTokin niille, ketkä nyt kysy omaa analyysiä pelistä. Tossa se aika lyhykäisyydessä on. Sitten vois tässä vielä sen mainita toi, kuka sen menetti sen pallon? Hei, kertokaa joku mulle, niin mä saan nyt nimen oikein tähän Suomen, siis tokassa Slovenian maalissa. Niin menetys tuossa keskialueella, siis semmoinen niin kuin noissa pikkujunnu koulutuksissa, niin Ivanov taisi olla jo, niin siis pikkujunnu koulutuksissa puhutaan pelin keskiöstä ja opetetaan sitä, että miten pelin keskiössä niin, sitä palloa ei menetetä siinä keskialueella. Viimeisenä miehenä lähdet kynäilemään ja loppujen lopuksi syötät käytännössä siis poikittain. Nämä on niin kuin sellaisia asioita, että mä oon joskus saanut palautetta, kun mä noille mun 6-vuotiaille junnuille
Kyllä mä sanon, että jos tommosen virheen tekee, niin mä sanon niille 6-vuotiaille, että me ollaan harkoissa, pikkupetteri, puhuttu tästä, että tämmönen syöttö ei ole ok, syötä näin. Selitän toki sen asian, mutta mä en tiedä, onko näille niinku, huuhkajapelaajille enää, niinku, uskaltaako Kanerva antaa niille palautetta vai hakeeko se niinku, hyvää henkeä. Mutta toi oli ihan käsittämätön moka, vaattasin vaihtoa se suoraan, siis ei tommosta... Tuommoista mokaa niin kuin ei voi tapahtua niin kuin, huuhkajatasolla, mutta ehkä se on siitä, että Kanerva hakee sitä hyvää, kivaa saunailtakulttuuria, mutta sitten se, niin kuin, tiedättekö te, että jos ei mennä sinne epämukavuusalueelle koskaan, niin sitten sit se näyttää tuolta. Kyllä mä uskon, että Eino Puukko olisi pärjännyt paremmin kuin tämä jengi, mikä nyt oli kentällä. Et siis se ei oltu nyt kuin ei Suomi ollut niinku tuolla tasolla. Tiedättekö te, että te tiedätte sen fiiliksen. Mäkin olen hävinnyt joskus, muistan erään peli HJK:lla, hävittiin 9-0 joskus 90-luvulla. Koptefi teki mulle ainakin 6 maalia. Sitten mä pakko myöntää, että kun oli niin saatana jäljessä, että ei pystynyt edes niinku taklaamaan itteensä pihalle sieltä kentältä. Mutta ne oli niinku, toi on niinku samanlaista niinku toi peli. Et siis, niin. No kyllähän tässä Puukko olisi mahtunut tuohon, siis väissä sen paikalle, tässä olisi Puukko mahtunut tässä pelissä. Mutta siis Kalvessa olisi mulla niin kuin tietenkin Puukko ennen nokkimisjärjestyksessä. Joo, ja sitten hei, tämä Bengalin tiikerilta, hyvä, mä tähän haluan puhua tästä isoja aukkoja Suomen keskikentällä, niin se nimenomaan siis ne aukot syntyy siitä, että tämä niin kuin vingaripelaaminen ei toimi. Että jos meidän niin kuin, hyökkäyksessä tämä oli niin kuin hyvä alussa tämä osasto, laituriosasto, mutta sitten mitä lähemmäksi, melkein se Slovenian ensimmäisen maalin jälkeen, niin nämä jätkät ei enää luottanut itteensä, ne alkoi valumaan tänne alas, ja vitsi kun tähän saisi pyöriä semmoisen Ylen, niin kuin mulla olisi tiedätkö, taustalla kuvat, mutta se missä Ylen selostaja selitti, että pelattiin yhdellä Suomen 5 linjan yli, mikä oli nimenomaan niitä aukkoja siellä keskikentässä, niin nämä vingerit kun laskee tänne alas, ja tämä koko linja menee tänne alas, niin tähän jää niinku näin iso aukko, mihin voisit suoraan pelata Suomen niinku keskialueen läpi. Ja siellä päästään sitten pelaamaan niinku naama Suomen maaliin kohti. Ja tämä on se, mistä niinku Slovenia oli koko ajan edellä. Ja Suomi ei, sitten ihmeteltiin Slovenian prässiin, niin ei siinä oikeastaan sen ihmeempää prässiä ollut, mutta niinku, niin, otettiin ne omat miehet, sillehän se ennen sanottiin. Hei, kiitti Tomas seuraamisesta. Ottakaa muutkin ihmeessä seurantaa. No joo, siis jalan keventämisestä voidaan puhua, se kiinnostaa kaikki. Ja nyt on kommenteista päätellen, tämä on hieno, siis tämä jalan kevennyshän on aika viraaliksi trendiksi lähtenyt. Ja todella hienoa, että sitä ihmiset alkaa niin kuin huomioimaan. Mä en ole vieläkään saanut yhdenkään selostajan käyttämään termiä jalan kevennys, mutta kyllä me vielä saadaan. Mä oon ihan varma, että ne on kattonut näitä TikTokkeja ja joku menee vielä lipsauttamaan tuommoisessa Ylen tai Seemoren lähetyksessä termin jalan kevennys. Siitä pitää kyllä sitten saada TikTokki aikaiseksi. Mutta kaikki, ketkä te matsi tekatoitte, ketkä mua on seurannut tai jalankevennysvideoita nähnyt, niin tunnistitte tuosta ekasta maalista pro-luokan jalankevennyksen. Tilannehan on nimenomaan niitä tilanteita, missä suomalainen junnu ja suomalainen maajoukkue futaajakin niin seisoo ja ei kaadu. Niistä silloin vaan menetetään se pallo ja hyvä boksitilanne menee hukkaan. Sitten kun ne osataan kaatua, niin pallo pilkulle ja 1-0 Slovenialle. Vähän toi tilanteen jälkeen Pukillahan oli vastaava paikka toisessa päässä, ehkä vielä niin kuin lähempänä maaliin ja selkeästi vaarallisempi paikka, mutta Pukki päätti lähteä junttalaukausta laukomaan, ja jos se laukaus olisi onnistunut, mä en tiedä oliko se sivurajasta suunnattu yli vai yrittikö, mä en tiedä mitä Pukki siinä yritti, mutta se on just se hätäinen tilanne. Ei olla Pukkeen selkeästi on jalankevennyksestä kuullut ja yritetään sitä ainoata laukausta, mikä osataan ja jalka yritetään runttaa maasta läpi ja sitten pallopuolustaja jalkaa ja tilanne kuivu siihen.
Joo, liian vähän nuori. Tästä on puhuttu. Siis mä ymmärrän, että jos meillä olisi niin kuin heittää tuonne 11 jätkää, mitkä pelaisi niin kuin ees B-luokan sarjoissa Euroopassa niin kuin isoja minuutteja, niin fine. Ei siis silloin huonommat pelaajat, nimenomaan huonommat. Mä en puhu nuorista tai vanhoista, sillä ei ole mitään merkitystä. Mutta Suomen maajoukkueessa ei täällä ole poikia, niin kuin tuossa toi Ylen reporteri sössötti, että pojat, että Suomi oli poikia. Ei, nämä ei ole poikia, nämä on saunailta tai setämiehiä, mitkä nyt oli kentällä. Ja tulos on nyt sen mukana. Sesko oli hyvä. Siis muistakaa nyt se, että sitten... Mä itkin paljon itse pikkupoikana, että kun HJK voitti meidät ja HJK oli sitä ja tätä. Ainoa vaan nyt, kun tässä on nähnyt tätä valmentamista ja seurajohdon asioita ja muita juttuja, niin mä en nosta mitään muuta kuin rakkaalle kilpailijalle HJK:t hattu. Että ainoa, mitä me tekee ne asiat paremmin. Kunnioittakaa niitä vastustajia. Sesko oli vaan yksinkertaisesti parempi. Opetellaan siitä. No sitten joku huutelee tässä Edi, että Ranskassa on ulkomaalaisia pelaajia. Kyllä ne kaikki Ranskassa on ranskalaisia pelaajia tällä hetkellä. Miettikää, miksei Suomen maajoukkueeseen. Meillä on ollut mahdollisuuksia saada huippu ulkomaalaisiakin pelaajia. Nyt me ollaan tässä, kun paljon puhuu, niin mikäs Milanissa Tievi nyt esimerkkinä on. Minkä takia ei halua tulla Suomen maajoukkueeseen? Se ei varmaan mahtuisi tänne, koska meillä on kokeneempia pelaajia alakertaa. Niin minkä takia se tulisi Suomen maajoukkueeseen, kun ei Suomen maajoukkueessa peluteta, jos ei Kanervankaan ole hyvässä saunailta väleissä? Miksei Taylor Kamaran tilalla? No käy kaikkeli kattoo mun toi video, minkä mä tein, millä kokoonpanolla olisi pitänyt pelata. Tämähän on siis, mä tein matsi ennakkona ja kävin läpi kritisoin tai sitä, että mäkään en olisi Kamaraa keksinyt tuolla peluttaa. Mä en tiedä, mikä veto tää niinku oli oikeastaan, koska Kamaran paikka Suomen niin kuin, mikäköhän tilanne, se nyt 2-0 tilanne nyt voisi olla vastahyökkäys kautta, se oli tavallaan vastahyökkäyspaikka, mitä oltiin käynnistämässä, niin Kamaran olisi pitänyt olla siinä pallossa. Nyt kun siellä on puujalkapakit, mitä tämä osasto niin kuin esittää, ei nämä osaa avata peliä sillä tasolla, että pystyttäisiin Slovenian pärässiä purkamaan ja kaatamaan niin kuin keskitason Euroopan maita, niin tämä on iso asia, mihin se kaatui. No Luka, tämä peli on pelattu jo. Tämä Suomi hävisi 3-0 tämän pelin. Et se siitä. No joo, Esehin nostosta maajoukkueeseen on puhunut ja jokainen nnyt voi miettiä, että jos toi paikka, missä pukki ei enää saa jalkaa nousemaan niin ylös, että pystyisi muodostamaan laukauksen tyhjässä ruudussa, niin voi miettiä, että pistäisikö siitä Suomen lupaavin maalintekijä Byyrin. Niin tämä on vähän harmi, että me pelutetaan aikaeron rasituksesta kärsiviä ikämiehiä, kun meillä olisi nuoria pelaajia, mitkä pystyisi noita tyhjiä maalipaikkoja painaa sisään. Tämähän esimerkiksi Lamalin video, minkä mä jaoin Barcelonasta, missä hän laittaa tyhjästä paikasta tai hyvästä paikasta sisään, niin moni kommentoi, että no tostahan nyt olisi tehnyt kuka vaan. No ei olisi pukki tehnyt, sen mä sanon ihan suoraan. Että se niin kuin... Se sinne vaan pitää saada nuoria jätkiä, mitkä osaa painaa niitä maaleja. Ja sitten oleellinen asia, että jos niitä nuoria jätkiä ei pystytä 7-16, sitä ykkös-kakkoskaveria 16-17-vuotiaana nostaa huuhkajiin vastaavasti, jos ei HJK pysty nostamaan HJK:hon omiin 16-17-vuotiaita, niin tämä ongelma on joka tasolla jalkapallossa edessä. Tai meillä on tämä päällä Suomessa. Sitten meillä ei ole kuin kourallinen ikämiehi, ja sitten me ihmetellään, että minkä takia Euroopan kärkitaso karkaa. No joo, jalankevennyksiä nähtiin. Hyvä Nikke, tässä moni on kommentoinutkin. Siis kärkiesimerkkinä toi Slovenian pilkkumaali alussa. (Köhön)
No joo, Hawkins ihan haastoi aika hyvin, että kyllä Hawkins oli niinku joo, hyvä, että niinku ainoa kuka pystyy yksikkösissä haastamaan ja olemaan vaarallinen, pitää palloa ja pelaamaan. Että kyllä Axel niinku, mutta tämä on ongelma, siis Kanerva ei niinku ymmärrä niinku mitä nykypäivän yksikköset vaatii, ja se tästä nyt puhutaan. Ennätysmäärä väkeä lives yhtä aikaa. On mulla ollut 300 on tainnut olla enkat. Mutta on kyllä hyvä määrä. Tää on ollut jo aika pitkä. Kiitos vaan siitä. Ja suomalaisille ei, Pukilla oli yksi tilanne siinä aika lailla niin kuin ton Slovenian 1-0 maali. No ekan puoliajalla kuitenkin boksis pallo ja Pukki oveluuden sijasta valitsi väkisin junttaamisen, niin on harmi, että ei vielä Pukille asti ole jalankevennys levinnyt. Et jos satutte jossain Instassa tai muussa seuraamaan Pukkia, niin mä voin kaivaa sen videon, tai jos joku sattuu mulle klipin kaivamaan, niin iso kiitos. No joo, kyllä mä alan vaatimaan niin kuin Rive ulos. Et nyt on niin kuin Riven hommat nyt meni metsään, ja nyt ollaan tilanteessa, että meidän pitää niinku pelata uhkapelejä, toivoa. Niinku, mun mielestä se on aina kauhea, että joudutaan tilanteeseen, että toivotaan muiden tappioita. Se on semmoinen, että mä en edes toivo. Mä toivon oikeasti Slovenialle ja Tanskalle kaikkea hyvää. Mä oon vähän ilkeä, mutta mä oon realisti siinä, että mä toivon vastustajille niin kuin hyvää. Ne on ansainnut sen kisapaikan, että nyt jos siellä tulee lipsahduksia, mitä sitten jokainen suomalainen toivoo taas, niin me ollaan bingokansa. Martta Kerhot ja bingokansa, se ollaan, anteeksi kaikille Martoille, mutta muuten niin kuin, se on se, mitä me suomalaiset ollaan. Ja se nyt näkyy tuolla kentällä taas kerran. Hei, kiitti Aaro seuraamisesta, ottakaa muutkin seurantaa. Eikö Ivanov oli kentällä kyllä, mutta sitten Pohjanpalo, niin no nyt nähtiin. Siis mä vähän tuossa omassa alkuintrossa sanonut siitä, että Pukki pitäisi penkille laittaa. Ei jaksa aina olla negatiivinen, ja Pohjanpalohan nyt nähtiin sitten, että ei siellä, kun siis se vaan, että jos B-sarjassa pelaa, niin ei B-sarjassa riitä niin kuin taso tänne Euroopan keskitasoa vastaan. Ja sitten tulee tukkapölly. No hei, nyt riittää, ei no jo Esehistä. Esehin mä oon vastannut jo, ja oli mukava. Dave kesken pelin tai puoliajalla tuli vielä antaa fanikuvan, niin tää on semmoista hienoa duunia Davelt siinäkin, ja suosittelen, että jos täällä on nuoria ammattifutaajaksi toivovia, niin huomioikaa ne fanit. Tämä brändin rakentaminen, positiivisen minäkuvan rakentaminen, nämä on aika isoja asioita, jos te meinaatte Fudiksessa pärjätä. Voi sanoa, että Fudis valmentajan ympäristö on hyvin tuulinen. Ollut aika mielenkiintoinen viikko tässä takana, ja katsotaan mitä on ensi viikolla tiedossa. Pidän kyllä itse pikkasen tuossa syyslomaa monestakin syystä. Joo, hei, sitten Josse laittaa, että me tehtiin jalankevennys ja kuolin melkein, niin nyt jalankevennykseen sit nyt se ei saa lähteä lapasesta, että kukaan kuolee. Mä oon nyt nähnyt videoita, missä porukka suistuu melkein jokeen, ja ottakaa iisisti. Pilkäs silmäkulmasta noi videot. Ja tää, mä inhoon näitä, siis näitä jatkokarsinnat on mahdollisuus, ja me ollaan lottokansa. Me ei olla valmiita myöntämään meidän ongelmia, vaan me toivotaan aina, että joku bingo tulisi ja pelastaisi. Tulisi lottovoitto ja pelastaisi meidät johonkin. Tällä ei tulla ikinä voittamaan mitään. Me tullaan pääsee kerran 20 vuodessa arvokisoihin, ja sitten me tehdään jotain rivepatsaita Suomeen sillä, että arvokisoihin pääsee kaikki muut maat paitsi Andorra. Kunnioituksella Andorraa kohtaan.
siis tämä niinku, Tanska tasuri tänään, Suomelle loput pelit ja Slovenia voittaa Tanskan, niin kyllä siis mä oon varma, että suomalainen niinku futari tai fudiksen seuraaja on mahdollista niinku siis tekee niinku, se keksii uuden matematiikan Nobel-palkinnon, miten voi laskea todennäköisyyden Suomen voitolle ennemmin kuin että se menisi vaikka pomputtelee vähäksi aikaa takapihalle. Munkin pitäisi mennä, nämä jutut alkaa olemaan niin väsyneitä. No joo, siis pukki, kyllä mulla on tota, Esehi ja mä oon nostanut tonne tota, kokoonpanoon. Toki tota, kävin nyt ton 04, klubin 04 PK-matsin katsomassa ja en ole Esehiä avaukseen nostamassa, mutta tota, penkille ja niitä ykkösminuutteja pelaamaan. Että kyllä mulla on tota, kärkeen tota, no on vähän vaikea. Nyt jos joku kysyy toisinpäin, että ketä sit sinne kärkeen laittaisi, on toi vähän vaikea. Ei meillä ole oikein semmosia. Sen takia tässä on hashtag seuraava Zlatan kisa menossa. Käykää ihmeessä laittamassa videoita. Meidän pitäisi löytää nyt niinku seuraava Zlatan, kuka pystyy tekemään. Toi Salemin maali, siis Salemin Buja Jilla, anteeksi jos meni nimi väärin, mutta kaikki varmaan tunnistaa, niin tota, onks klubin B-junnuissa, niin siinä on jotain semmoista niin kuin tuossa videossa, mikä tuolla on tota, tällä hetkellä mun mielestä johtaa seuraava Zlatan kilpailua, niin tekee aika samanlaisen byyrin kuin Pappe laittoi eilen, että niin kuin tommosia me vaan niin kuin tarvitaan, ja jos meillä ei ole muita, niin sit sinne nostetaan niitä B-junnuja. Tää on naurettava, tää Yle selostaja tulee kommentoimaan, että niin kuin Suomi on poikia. Kattokaa nämä pojat. Siis nämä tulee rollaa torilla matsiin. Ja sitten niinku, mä pyydän anteeksi Ylen selostajan puolesta kaikilta Suomen pojilta, että teitä verrataan tähän lammaslaumaan. Terho Alhon tilalle. No joo, siis tää on Terhon paikka nimenomaan. Siis nyt tota, mä en tiedä, puhuuko se Tenhosta vai Terhosta, mutta mä tulkitsin, että toi on väärinkirjoitettu Terho, eli tuossa on nimenomaan se Terhon paikka. Että se, mä en ymmärrä niin kuin, kaveri, mikä nollaa Salahin, tiettekö se Liverpoolin jätkän, että mikä on niin kuin, se, tätä Slovenian, mikä seskos. Mun mielestä kuitenkin Salahi hieman laadukkaampi pelaaja. Et meillä on Suomessa kaveri, mikä pystyy nollaamaan Salahin. Et Salah tulee pyytää niin kuin Kloppilta kesken pelin vaihtoa, että hän ei enää halua juosta tuon suomalaisen perässä. Ja sitten tota, sen sijaan meillä on Alho täällä. Niin, hei Kanerva, nyt ihan oikeasti, nyt täytyy alkaa, niin kuin mä vaadin Kanervan eroa. Jatkokarsinat on mahdollisuus. No kai se on jumalauta, jos tulva vie kaikki muut maat, niin Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Mutta mä en näihin uhkapeleihin halua lähteä, niin kuin jatkokarsinnat ja todennäköisyydet ja ai. Joo, kiitti seuraamisesta. Nyt on tosi hyvin tullut seuraajia lisää. Ottakaa ihmeessä kanava seurantaa. Ja tää on tosi kiva systeemi tää, tota, osannut siis tehdä tosi paljon klippejä. Pahoittelen, että en ole vielä ihan kaikki ehtinyt julkaisemaan, mutta tuun tekemään taas megamiksiä ja tuossa tota, muutaman yksittäisenkin videon jahka tässä kerkee. Oli aika omissa valmentajaneuvotteluissa, sanotaanko näin, niin aika raskas viikko. Niistä nyt ei sen enempää, koska ei ole vielä mitään julkaisukelpoista. Mutta tota, mielenkiintoisia avauksia myös. Ja tota, mä en tiedä, onko täällä kollegavalmentajia, niin tässähän kausi vaihtuu parhaillaan, niin mielellään voi keskustella myös tota, aiheesta, tota, missä valmennat ensi kaudella. Tää, tota, omasta valmentajahistoriasta tosiaan sen verran, että tota, Fudiksen MM-kisojen aikana aloin puhumaan jalkapallosta, vanha oma rakas harrastus, ja tota, tuli idea, että jos alkaisi fudisvalmentajaksi, ja nyt tässä on vuoden sitä polkua vetänyt, ja useampia eri joukkueita sitten tuolla IFK:ssa, ja
tässä on ehkä jossain vaiheessa semmoinen vähän tarkempikin, miten meni oma vuosi, mutta sikäli varmaan ihan ok, koska kuitenkin tuossa tuun UEFA-C-koulutuksen nyt jo aloittamaan sitten syksyllä ja sitä kautta ainakin jollain tasolla taitaa olla asiat menossa eteenpäin, noin niin kuin omat valmentaja-asiat. Rehellisesti, miten me saadaan tehtyä isoja muutoksia nopealla aikataululla? No, Arturi, kannattaa kelaa tuosta tuonne TikTokkiin vuosi taaksepäin. Mä sanoin ne muutokset, mitä pitäisi tehdä ennen sitä Tanska-Suomi-pelin alkua. Nyt me ei olla niin kuin vieläkään tunnustettu sitä, että Euroopan keskitaso on karannut ihan helvetin kauaksi. Meidän pitää ensin tunnustaa se ja unohtaa nyt Kanervan tämä mukava kulttuuri, että maajoukkueeseen on mukava tulla. Nyt me nähtiin tässä pelissä, että kun me lähdetään rakentamaan niin kuin joukkuetta sen kautta aikuistasolla, ammattilaistasolla, että siellä on mukavaa ja kivaa, niin toi näytti just siltä joukkueelta. Tämä ei tarkoita mitään, että meidän pitäisi palata johonkin summassa aikaa ja 90-lukuun, mutta ne vaatimukset pitää olla. Ne pelaajavalinnat pitää tehdä analyyttisyyden puolelta. Mä haluaisin nyt esimerkiksi nähdä, että mikä analyyttikka sanoo, että Alho ja Terho, niin Alho on Terhon edellä. Mä haluan nähdä sen analytiikan, mihin Kanerva, mä tiedän, että hän käyttää instatsia ja korostaa niin kuin tätä samaa puolta, mistä mä puhun. Että pelaajavalinnat ei tapahdu fiiliksen mukaan, mutta mä haluan nähdä, millä statseilla hän on valinnut esimerkiksi Alhon tuonne laitaan Terhon edelle. Terho nolla Salahin, Alho ei nollannut ketään itsensä. Jos Kasastan ei voita Tanskaa. Siis lue itse kalastaja toi kommentti, että Suomen menestymishaaveet on siinä, että me toivotaan, että Kasastan ei voittaisi Tanskaa. Siis ihan oikeasti, niin kuin nyt meidän pitää katsoa peiliin ja alkaa miettimään että miten meidän pitäisi kehittää sitä omaa päätyä, mitä meidän pitäisi tehdä oikein, jotta me itse kehityttäisiin, eikä toivoa, että Kasastan ei voita Tanskaa, että sit Suomi menestyy, siis ei saatana. Terho tosiaan pelaa Union Saint Gilos, kun sen jengin nimi on Belgian pääsarjaa ja Eurooppa-liigaa tosiaan pelasi nyt Liverpoolin vastaan Anfieldilla. Miettikää, suomalainen siis juniori, mikä pelaa Liverpoolin vastaan Anfieldillä ja vartioi siis Salahia. Ihan nolla Salahin. Tämmöistä kaveria ei valita maajoukkueeseen, niin kysykää nyt oikeasti täältä Kanervan jätkältä, että mikä saunailtajengi tää on. Voiko stripatessa tehdä jalankevennystä? No eikö se tavallaan, mikä on koko laji sitä? Tankotanssi muuten hyvä laji. Suosittelen kaikille jalkapalloilijoille oheisharjoitukseksi. No, Leo Vallasta mä oon yhden videon tehnytkin. Hei, huipputyyppi. Tämä on muuten ehkä semmoinen keskustelu, mut on pyydetty paljon niin kuin puhumaan naisjalkapallosta ja samalla viikolla, kun mut pyydettiin Leovallan videoon, niin mä tein lyhyen haastattelun kaverista. Juteltiin siis chatissa vaan. Vastaili mun kysymyksiin mukavasti ja tein hänestä videon parista maalista. Mun mielestä aika chilli juttu molemmin puolin. Ja tästä tulee muuten sitten tuossa nappisvideossa Leovallan kommentit nappiksista. En mä sen kummempaa. Mä kysyin vaan, että mitä nappiksia käyttää milläkin keleillä. Tuun tekee, toi tulee sitten siihen jaksoon, mutta sitten mulle tuli toi keuhkokuumen, niin en kerennyt vielä tekemään sitä. Sitten mä ajattelin, että mä kysyn naispelaajilta samoja kysymyksiä. Kukaan ei vastaa. Et sitten naispelaajat voi mennä ihan hyvin itsensä, että minkä takia heidän laji ei kiinnosta, jos ei niin kuin edes, mä kysyin nappiksista siis, että mitä nappiksia käyttää parilta maajoukkuepelaajalta, mitkä siis TikTokissa halusi kertoa omasta kassin sisällöstään. Mutta tää on tätä. No joo, pidetään nyt keskustelua asiallisena, en lue yhtä kommenttia. Uhkajien penille analysointi ei toimi yhtään. Kaikilla katse pallossa. No joo, toikin on totta. No joo, mä ihmettelen kanssa, että miksi Taylor Roy ei ollut kentällä. Että itellä olisi ollut.
Sama saunailtakaveruus koskee junnumajun valintoja. No mä oon vähän kyllä huomannut saman, että toi tota, mä oon yrittänyt nyt, Otto Ruoppi osui mulle silmään ja tota, ei löydy kyllä mistään maajoukkueesta, mutta siis 16-vuotias jätkä, mikä ykkösdivarissa painaa maaleja ja oli Mikkelin kantavia voimia, niin pidän hyvin omituisena kyllä tota, tuolla nuorten puolella myös noita maajoukkueen valintoja, mutta ne on joka tasolla siellä on nyt joku tota, palloliiton klikki, missä tehdään mukavaa jalkapalloa, haetaan salonkikelpoisia tappioita. Tästä ei edes tullut salonkikelpoinen tappio, tämä oli murska rökitys, mikä tota, tämä vielä tämä kolmas maali niin kuin vielä vaikeuttaa Suomen asemaa. Jos nyt mä lähtisin laskemaan niitä mahdollisuuksia johonkin jatkokarsinta höpöhöpöihin. Me joo, tuossa alkupuolella käytiin Suomen peli oikeastaan läpi ja isoin ongelma on se, että meidän vingereiden niin kuin, prässi putosi aivan liian alas, mikä avasi sitten keskialueelle niin kuin viiden pelaajan mentävän raon ja Slovenia sai aivan liian helposti pelattua sen pallon tuonne Suomen pelialueelle ja pystyi pallollisena pitämään palloa niin kuin täällä Suomen tota, puolustusalueen puolella. Et jos Slovenia pystyy pitämään palloa Suomen puolustusalueen puolella, niin siitä on aika paha Suomen tota, tehdä maaleja. Ja sitä kautta sitten kolme ihan ansaittua maalia tota, Slovenialle. Mielipide Palloliiton valmennuslinjauksista. Mitä tarkoittaa Palloliiton valmennuslinjauksista? Valmennuksesta, niin junnupuolella mä tykkään, siellä on tosi hyviä juttuja, sen takia mä oon tykännyt yhdistää niitä näihin omiin puheisiinkin, niin toi Ivanovin menetys tuossa 2-0 maalissa, niin puhutaan, minkä Duarte on tuonut Suomen Palloliiton valmennuskoulutuksiin. Mä odotan vastausta tähän, että mikä tää linjausasia on, mutta Palloliiton valmentajakoulutuksiin on se pelin keskiön voittaminen, niin se oli niin hukassa Ivanovilta, että mä en tiedä mistä asioista Kanerva siellä kopissa puhuu, mutta toi 2-0 maali niin käsittämätön menetys, että ei junnuissa, siis harrastajoukkuessa ei voi hyväksyä tollaista. No joo, oli tuossa tota, pari hyvää jalankevennys toki suomalaisiltakin, mutta tota, kyllähän Slovenia vei nyt tota, jalankevennykset 5-0. No Topi Keskinen ei ehkä ihan ensimmäisiin nostoi huuhkajiin ole, mutta tota, nyt jos tarkistellaan sit sitä hyökkäysosastoa, niin kyllä mä alkaisin nyt vakaasti miettimään, että onko Chelmanin paikka maajoukkueessa. Se oli niin myöhässä kaikissa tilanteissa ja täysin näkymätön ja helvetin hidas niin kuin koko pelin ajan. Et kyllä tota, Keskiselle niin kuin Keskinen vai Chelman, niin Keskinen, se on helppo sanoa, mutta sitten tota, että riittäisikö Keskisellä Sloveniaa vastaan, niin se on sitten siinä tässä. Mutta sitten, jos ei ole parempaa kuin Keskinen, niin totta helvetissä majuun. Mutta mä en tiedä, niinku Keskinen niinku siis Veikkausliigan top kaveria niinku jopa konferenssiliigassa pärjää, mut sitten tota no joo, no Chelmanin edelle selkeästi. Tää joukkue ei dominoisi ylivoimaisesti edes Veikkausliigaa. Ei, siis se on toi on valitettavasti Playboy. Vähän naurahdin, mutta toi on siis hyvin sanottu valitettavasti ja se, että tota, en ymmärrä, siis tää niinku, sitten toi koko niinku, toi joukkueen habitus, niin no siitä paistaa toki sitten läpi pukin tota, aikaero, että jos ei pysty taistelemaan palloista väisenee aikaero, nää niinku paistaa läpi, että mä en ottaisi enää maajoukkueeseen tuot rapakon takaa niinku, näitä kärsiviä pelaajia.
No joo, kyllähän se tuohon siis pelinhän ratkaisi tosiaan jalankevennys. Voitto maali 1-0, jalankevennystilanne aivan selkeästi. Mun mielestä aika munattomia selostajat on ne kuuluttaa jalankevennysläpän, mutta ei uskaltanut käyttää sitä. Tämä kertoo siitä niin kuin Ylen niin kuin myös asiantuntijoiden. Mun mielestä asiantuntijatkin, siis se on jo semmoinen mulle kirosana, että älkää kutsuko mua asiantuntijaksi. Mä oon jalkapallokiihkoilija mieluummin titteliltä, niin kuin puhutaan niin kuin siitä, mitä mä somessa teen tai mitä mun TikTokit on, niin mä en millään lailla halua profiloitua lähellekään yhtään Ylen asiantuntijaa. Että se, että kävellään pikkutakki päällä kentällä puhumassa nippelitietoa, niin ei saatana, se ei kehitä Suomi Foodista yhtään mihinkään. Pasi kysyy, että luulenko tietäväni jalkapallosta jotain. No ainakin enemmän kuin keskiverto suomalainen, ketkä niin kuin tyytyy tähän FIFA, tai tämä FIFA-rankin, niin tällä hetkellä laskee, että ollaan kohta plus 60 tällä tekemisellä. Ja kyllä mä uskallan kyseenalaistaa sen. Joo, Markus tuossa tätä niin kuin tässä koittanut sanoa vähän pidemmän kaavan mukaan, eli Suomen puolustus valui taas liian alas, niin se niin kuin, mä en tiedä missä vaiheessa, siis varmaan kävi jätket kaksi kertaa ylhäällä ja sen jälkeen ne oli niin puhki, että ne jäi niin kuin tänne omalle rankkarirajalle nojailemaan ja kuvitteli, että sillä niin kuin pystyy sitten tätä peliä pelaamaan. Että se ei vaan yksinkertaisesti Uronen ja Alho, niin ei riitä niin kuin nykyvingeriin niin kuin edes kuntopohjanäköjään. En tiedä, miksi Taylor ei ollut, onko liikaa aikaeron rasitusta, että sehän nyt on näillä Taylor Pukki Väisänen osastolla se ongelma, että ei vaan jaksa. Topi Keskisestä puhuin, että hookkaisi Chalmanin tilalle ehdottomasti, nyt on helppo sanoa. Mä oon Chalmania pitänyt niinku hyvänä kärkenä, mutta nyt niinku näkyy selkeästi, että niinku Sloveniaa vastaan, niin sit se vaan yksinkertaisesti jalka ei riitä myöhässä, tai jalka ja pää ei riitä täysin myöhässä tilanteissa. Se keltainen kortti, minkä Chalmers sai, niin se on semmoinen niin kuin, mulle se red flag, että pelaaja on väärässä paikassa. Mitä mieltä, että Suomi ei päässyt boksin sisälle koko ensimmäisenä puoliaikana? No Slovenia oli ihan hyvä. Siis oikeasti se lähdetään nyt siitä liikkeelle, että Slovenia oli hyvä ja Suomi oli huono. Eikö se, Pukki oli mun mielestä kerran ensimmäisellä puoliajalla boksin sisällä ja tosiaan siinä olisi ollut mahdollisuus keventää jalkaa, mutta ei lähtenyt käyttää oveluutta, vaan teki jonkunnäköisen junttalaukauksen. Kyllä siinä Pukilla oli yksi tilanne, mikä sitten tosiaan päätyi siihen junttalaukaukseen, keihän heittosuoritukseen. Taylor vai Pukki kentälle? No mä noita vertaiset. Kyllä tietyllä tavalla Pukki sen piikkipaikan ansaitsee, mutta myös se käsittämätöntä toi, jos nyt Schüllerin pelinavauksesta, mä en tiedä mikä, siis se ei ole pelinavausta eikä se ole murtava syöttö, mitä Schüller niinku heitteli sitten. Se on kukkupallo oikea sana tuonne Pukin suuntaan. Ja niin. Onko Suomen jalkapallo menossa ylös vai alas? No nyt ollaan murroskohdassa. Nyt viimeistään. Mun mielestä me oltiin murroskohdassa keväällä, mutta nyt varmasti muidenkin silmät aukeaa siihen, että ollaan murroskohdassa. Että mihin suuntaan Suomen maajoukkueen jalkapalloa lähdetään rakentamaan. Kanervan johdolla ollaan nyt nähty, että siitä voittavaa joukkuetta Suomesta ei tule ikinä tällä niin kuin ryhmityksellä. Me voidaan Kanervan kanssa vielä odotella vuosi, me voidaan odotella kaksi, mutta samalla noin meidän nuoret kasvaa, 19-vuotiaat on 21. Ne on jo silloin niin kun, siihen niin kun huippupelaajan kehitysvaiheeseen liian vanhoja pelaajia. Ja me ollaan menetetty tavallaan sit yksi sukupolvi, niitä poikia, mitä sitten Ylellä pojitellaan. Kumpi on parempi pelaaja, Glenn Kamara vai Schüller? No siis mä pidän Glenn Kamaraa, jos niin kuin näistä pelaajista puhutaan, niin mun maajoukkueeseen mahtuisi Kamara ja Radetski tästä pakasta, ei muita niin kuin tästä avauksesta, että kyllä se vaan on niin.
No, jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin no mä en usko, että mulle ikinä tarjottaisi mitään edes junnumaajoukkojen paikkaa vielä. En kuvittele olevani siinä vaiheessa. Ja niin, no enpä vastaa oikeastaan muuhun. Kanerva saanut meidät kerran kisoihin, no, mutta Mikko siis edelleenkin se, että me päästään kerran kisoihin, niin Kanervan takia, Kanervan ansiosta meidän sijoitus on FIFA ranking 50. Mä en tyydy siihen, mä en halua, että me ollaan joku maailman viidenneksi, vai mikä se on, 57, että me ollaan maailman 57 paras maa, ja se on se, niin kuin se selitys. Joo, kyllähän toi Slovenian rankkari, selkeä jalankevennys. Niin, kannattaa Suomi puhut siitä, että ketä mä nostaisin majuun, niin kannattaa käydä katsomassa mun toi kokoonpano. Siinä taitaa olla liimatta ainakin on mainittu. Mä ehkä puhun tässä, vaikea kysymys, Esehi ennen keskistä, niin mä ottaisin siis, mä oon puhunut Esehistä siinä, että hän on Suomen lupaavin juniorin maalintekijä, ja sen takia mä ottaisin Esehin penkille maajoukkueeseen ja antaisin ykkösminuutteja. Keskinen ei ole lähelläkään yhtä lupaava, nyt muistetaan, että toinen on 20 on Keskinen ja Esehi on just täyttänyt 17-vuotias, niin Keskinen on jo mennyt niin kuin ohi sen, niin kuin jos nyt puhutaan jalkapalloilijan raasti, transfermarket, jalostusiästä, niin sen iän yli. Eli nyt on niin kuin se, että Ese maajoukkueen kokemuksella saisi sen. Meidän pitäisi koko niin kuin palloliiton tasolla tehdä duunia, maajoukkuetasolla tehdä duunia, jotta ei se saata sinne Euroopan huippuseuroihin pelaamaan ja kehittymään. Ja yksi osa sitä on se, että maajoukkueessa tulisi niitä ykkösminuutteja. Näin Kreikka on rakentanut oman pakkansa. En tiedä, muistatteko, mutta Kreikka taisi yhden EM voittaakin. Siitä voidaan joskus puhua, mulla on kaveri, mikä siis on kreikkalainen ja tietää AEK Atenassa, no en kerro sen enempää, mutta voidaan puhua siitäkin, että miten Kreikassa jalkapallobisnes pyöritetään. No, on muuten mielenkiintoinen asia sitten. Joo, jäi vähän kesken toi, että Esehen vai Keskinen, niin Keskistä mä en taas ottaisi penkille istumaan, koska niin kuin Keskisen tasoisia 2-1, kyllä Suomesta alle 2-1 löytyy muitakin, mutta nyt jos ajatellaan, niin kuin, että tämä paikka, eikö tämä aika lailla ole topin paikka, niin Chelman vai Keskinen, niin tämä matsi näytti sen kyllä, että Chelman on niin kuin, kuntokuurin kautta ehkä joskus takaisin, mutta nyt on olisi aika sitten myös tuossa nuorentaa, keventää jalkaa ja ottaa siihen sitten Keskinen tilalle, mutta niin kuin kuka meillä olisi niinku oikea tämä, niinku, kuka tämä paikka olisi? Et jos ajatellaan niinku, Taylor, Pohjanpalo, kuka? Auttakaa tässä. Et se niinku Keskinen nyt on, mä en muuta saa nimeä mieleen. Radulovits Pukin tilanne. No kysykää, jos Radulovits vaihtaisi kansalaisuutta. Ei se ole tainnut pelaa majussa. Muuten hyvä idea. Täytyykin soittaa ja kysyä. Talvitietä mä en ole täällä nostaa. Kyllä mä noista muistoon puhunut. Kukaan tässä jengissä ei vedä sitä palloa. Ylen selostajille terveisiin, niin te kuulostatte ihan, siis mä en ymmärrä miten Ylen selostajat, niin ne kuulostaa ihan samalta kuin noi fudis vanhemmat kentän laidalla, siellä karjutaan sitä vedää. Siltä ne Ylen selostajat kuulosti ja niin, kattokaa miten Slovenia teki ekan maali. Sielläkin ne kaikki
suomalaiset fudisvanhemmat ja Ylen selostajat, niin jos tilanne olisi ollut toisinpäin, niin se Slovenian pelaaja olisi seisonut ja yrittänyt väkisin vetää. Tämä on se, mistä me ollaan koko ajan puhuttu, mutta tätä ei tule suomalaiset ymmärtää kyllä ainakaan vuosikymmeneen, mutta jatketaan näitä TikTok-juttuja, niin ehkä nämä täältä leviää muillekin. Joo, toi studio olisi ihan hauska juttu. Mä veikkaan, että saataisiin vähän muutakin sinne studioon kuin pelkkiä niin kuin... Mä tiedän, miksi jengi jaksaa katsoa niitä studioita, kun siellä joku hokee samoin nippelitietoja, mitä sä voit itse katsoa Googlesta. Et jos sua kiinnostaa, että kuka oli vuonna 1974 Suomen kokoonpanossa vasen laitapuolustaja, niin sä voit katsoa sen Googlesta. Mutta mä en tiedä, miksi sä maksat niin kuin tavallaan siitä studiolähetyksestä, että joku kertoo sen sulle telkkarissa. Mene töihin. No kerrotaan vähän työjuttuja. Tuossa on yksi tarjouskilpailu just menossa. Mä oon tänään tehnyt aika paljon töitä ja nyt on ongelma, että mä en saa sitä tarjouskilpailua millään päättyä, kun jengi vaan huutaa siitä kämpästä. Jos sä oot harkinnut oman asunnon myyntiä, niin ota yhteyttä markkumutanen.com. Työksenihän mä tosiaan välitän asuntoja ja tämä jalkapallosta puhuminen on se, että mä pääsen nyt 145 ihmiselle kertomaan, että mä myyn asuntoja myös. Aika moni välittäjä tällä hetkellä tosiaan kaivaa enää ja ihmettelee, että minkä takia mistään asunnosta ei tarjouksia tuu. Mutta jos sä haluat tosiaan asunnon myydä, niin kuin silleen, että joku maksaa sulle siitä jotain, eikä vaan pitää sitä jossain hassussa ilmoituspalvelussa, niin ota yhteyttä markkumutanen.com. Kannattaa kysyä aina tuosta, tai tuo kommentoida, että meet töihin, niin tehdään sitten välillä vähän töitä. Joo, kyllä siis tämä on niinku tilanne, siis ei 3-0 murskavoitto, murskatappio tärkeässä ratkaisupelissä, niin vähemmästäkin on valmentajille annettu kenkää. No joo, tämä Pukin pallon odottelu, niin tässä on myös se, että niin kuin mä koitin katsoa, että miten niin kuin Pukille pelataan sitä palloa. Ja eihän niin kuin Suomelle Syllerin niin kuin pelin, mä en tiedä edes mikä sana se on, niin kuin, mutta Syller on kukkupalloilija. Ei mitään niin kuin annettavaa jalalla. Ja se, että taas Pukille nostetaan palloja silloin, kun hyökkääjällä, Pukilla varsinkin, on selkä kohti maalia, niin ne on niin kuin, kaikki tietää, että ne on tuhoon tuomittuja. Vie vaan Pukin energiaa ja me vaan menetetään se pallo vastustajalle. Ja ihan sama, me voitaisiin suoraan antaa se sitten vastustajalle, ei menetettäisi niin kuin energiaa. No mulla kävi tuon Kasastan pelin kanssa aika moka, että me ollaan matkalla parhaillaan silloin perheen kanssa just se hetki, että katsotaan mistä mä edes kerkeen Kasastan pelin katsomaan. Mä en tiedä, mä en luota näihin kaikkien maailman niin kuin Nations League mahdollisuuksiin päästä kisoihin ja se, että me toivotaan jotain niin kuin hassuja mahdollisuuksia ja jokerikortteja ja odotetaan sitä lottovoittoa. Mä ymmärrän, että me ollaan lottokansa ja teidän vanhemmat on opettanut niin kuin sen, että pelatkaa lottoa, että sitten niin kuin ei panosta siihen omaan elämään, vaan niin kuin luottaa vaan siihen, niin kuin, että joskus se tuuri pelastaa. Ei kannattaisi. Eikö Ivanov ollut se, kuka menetti tuossa keskialueella sen pallon 2-0 maalissa, niin ei siitä voi antaa kuin -10. Ei siis 10 miinus, vaan täysin miinussuoritus koko peli. Olihan tämä Suomen puolustus niinku hukassa, siis koko Suomen puolustusformi niin oli ihan hukassa. Niinku, tämä on ihan käsittämätöntä. Yhden liigapelaajan kanssa juttelin tuossa viikolla erinäisistä syistä ja puhuttiin nuorten jalkapallosta ja niin kuin tietyt, kaikki futarit tietää ne perusasiat, että jos puolustetaan, että pallo on tällä laidalla, niin onko tämä vingeri niin kuin täällä laidalla silloin nukkumassa? Ei ole, ne ketkä ei tiedä, niin silloin kun pallo on täällä, mietitään Suomen 1-0 maalia,
niin tämän wingerin, niin pitääkö sen nukkua tää laidalla vai kaventaako se vähän keskelle, että me saadaan tää pelin keskiö kasaan. Kumpaa pitäisi tehdä? Tämmöisiä, miettikää nyt, että tämmöinen, mä haluan puhua itsestäni jalkapallokiihottajana, en asiantuntijana, niin tämmöinen jalkapallokiihottaja Mutanen pääsee rivelle vittuilemaan tämmöisistä perusasioista. Niin miten teidän mielestä on mennyt riven valmentaminen? Kumpaa kannatat, junnuilla erikoistumista aikaisin vai esimerkiksi yleisurheilua oheislajina? Tämä on mielenkiintoinen keskustelu, jutellaan vaan Teemu tästä, tämä on tosi hyvä. Puhutaan nyt niin kuin, mä kannatan sitä, että jalkapalloseura pystyy tarjoamaan niille innokkaammille junnuille mahdollisuuden harjoitella fudista täyspainoisesti. Nyt puhutaan niin kuin kymppi-ikäluokasta eteenpäin. Et jos sä haluat treenaa fudista, osa junioreista ehkä 20%, niin ei kiinnosta yleisurheilu, ei kiinnosta mikään muu laji kuin fudis. Niin tarjotaan niille sitten, että sitä fudista on riittävästi. Toki huomioiden sen, että myöskään sitten rasitusvammoja ja muita ei tule, mutta sitten ne harvemmin on ongelmana fudiksessa, kun se oikein toteutetaan se jalkapallovalmentaminen. Mutta sitten jos se pelkkä niinku fudiksen palo ei ole syttynyt, niin sitten ehdottomasti kaikkia mahdollisia urheilulajeja. Yleisurheilusta mä oon itse tykännyt, että sanotaan Friendi vei niinku kymmenottelemaan joskus, pitäköhän me oltiin 14-vuotiaita. Ja se antoi aika paljon, että jos mä olisin nuorempana jo tehnyt sitten yleisurheilua enemmänkin, niin voisin olla parempi jalkapalloilijakin. Oli yleisurheilu tosi hyvä nosto. Ihan niin kuin ratajuoksutekniikat, niin kuin jalkapalloilijalle kaarejuoksutekniikka on tosi hyvä harjoitus niin kuin jalkapalloilijalle opetella. Siis moni jalkapalloilija ei ole, tiedän, suomalainen junnufutaja, ei ymmärrä yhtään, mitä tarkoittaa kaarejuoksun nopeus. Näkyy muuten itse asiassa tänään pelissä. Ei jumalauta, miettää on helvetin hyvä aasisilta. Eihän nämä niin kuin täällä, jos Chalmani ajattelee, niin onkohan juossut ikinä rata 400? Tai oikeastaan ehkä 200 niin kuin parempi, 400 nyt vähän fudikselle pelaajalle väärä termi, mutta se 200 metrin niin kuin se kaarre, että pystytkö sä kiihdyttää. Liimatta maju, moro vauhtipyörä. Ja niin joo, tästähän me puhutaan, että pitäisi niitä nuoria nostaa, mutta Yle edelleenkin pojittelee. Et sinne Ylelle vaan terveisiä, että miettikää missä yhteydessä pojittelette. Et nyt on varmasti se murros päällä, että ihmiset alkaa vaatimaan niitä nuoria maajoukkueeseen. Ja samaan aikaan Ylen asiantuntija, siellä mukava puvustamon hankkima slipoveri ja puku päällä, niin höpöttää sitten ja pojittelee. Onnea vaan Ylelle, että teillä on hyvä tiimi. Vauhtipyörä, mä ihmettelin, että mikä juttu, mikä vitsi tää niinku on. Mä luulin, että tää on niinku siis, että no, mä Googlesta notin ja puhuin tästä ennen peliä, niin mä olin aika varma, että tää on siis vaan niinku tän Googlen, tai se heittää välillä vähän hassuille pelipaikalle pelaajia, mutta se pelasi siellä. Mä en ymmärrä, siis tämä pallon menetys, sehän oli Kamaran paikalla. Kamara olisi ollut siinä pallossa, jos se olisi pelannut omalla kutospaikalla toi 2-0 maali. Ja mä oon ihan varma, että Kamara ei siinä tilanteessa olisi palloa menettänyt. Mutta nämä on valintoja. Ei mulla kyllä Kairisesta niinku, mutta ei Kairinen mitään aikaakaan saanut. Että onko yhtään, niinku Kairinen kuitenkin rooli siellä kasipaikalla, niin saada aikaiseksi murtavia syöttöjä. Ei mitään oikein. Kuka Kanervan tilalle? Mä alan kohta lopettelemaan tätä itse asiassa, mutta käydään vähän lopuksi tätä, että kuka Kanervan tilalle? Rautiainen. Pasi, come on. Otetaan Pasi Kamaran tilalle, niin alkaa tapahtua oikeasti siis Kanervan tilalle. Tai Litmanen. Itse asiassa kyllä ehkä mä ehkä näkisin Rautiaisen siellä U21. Ehkä jopa
Tämä Pasi niin kuin vastaamaan tuosta nuorten valmennuksesta. Pasi osaa sen homman niin kuin helvetin hyvin. Ja sitten Litmanen vastaamaan tuosta maajoukkueen. Niin kuin, siis silleen, että rakennettaisiin se maajoukkue ensinnäkin nyt myös niin kuin managerilähtöisesti. Eli se, että Kanerva on nyt joku jumala ja kaikki on mukavaa. Niin tässä oli lopputulos. Tämä on niin kuin tämmöiset marttakerhot, kun ne rakennetaan niin kuin, jonkun niin kuin tämmöisen... tämmöisen jumalhahmon ympärille, niin tässä on lopputulos, mikä ei sitten, niin kuin, siis vanabiin jumalhahmon ympärille, niin tässä on lopputulos, mutta sitten Litmanen manageriksi, kyllä, siinä on nyt vastaus tuohon, että Mika Kanerva tilalle, niin Kanerva, koko systeemi uusiksi, Litmanen manageriksi, Litmanen ottaa nyt vastuun siitä, niin kuin, että AMA-joukkue tulee voittaa maailmanmestaruuden. Hyypiä coachiksi, se riippuu sit siitä, että miten Litmanen valitsee. Mä uskon, että Hyypiälläkin olisi annettavaa, eli nimenomaan Litmanen ja Hyypiä. Mä en tiedä, mihin ne on hävinnyt nyt Suomen valmennuskartalta. Kuka on Suomen paras U18 mielestäsi? Siis sen ikäinen vai joukkueessa oleva? Mutta siellä mitkä nyt tulee... Tuossa on aika kova kolmikko tulee mieleen, mitkä nyt mahtuu siis U18, niin Ruoppi siellä keskikentällä, sitten Salim ja Ese, niin siinä on aika kovat U18, ei nyt tule kovempaa mieleen. No tämä on tämä, mistä puhutaan, tätä mä oon yrittänyt sanoa, että muissa maissa pelaa nuorina 19-vuotiaita, mutta suomeksi nuoreksi lasketaan 23. No, tämä on se, mitä tämä on se iso virhe Suomessa. Joo, just jotain tämän tapasta Black Death mä hakisin, että Litmanen siis niin kuin manageriksi. Vähän niin kuin Jari Litmanen on Jari Kurri on tuolla niin kuin lätkäpuolella. Et eikö me voida, lätkällä menee ihan ok, ne on paljon meitä foodispohta monessa asiassa. Voi kun tietää sitä tämän viikon keskusteluista, niin niin paljon edellä foodispuolta, niin miksei me kopioida sieltä hyviä asioita. Et otetaan se Suomen niin kuin paras futari, niin silloin varmasti annettavaa niin kuin tuonne maajoukkueelle, niin haetaan sille se oikeilla vastuilla. Oikein, mä nyt en taas sano, että annetaan kaikki avaimet Litmaselle ja unohdetaan koko homma. Mutta oikeilla vastuilla, niin kuin oikeilla, myös sitten Palloliiton hallitushan nämä valinnat tekee, niin myös oikeilla sillä Palloliiton hallituksen ohjauksella, niin Litmaselle vastuu siitä valmennustiimin kasaamisesta. Et en mä usko, että kuka muu osaa paremmin sanoa kuin Litmanen, että ketä Suomen pitäisi valmentaa. Ja sitten jos Litmasen mä veikkaan, että sillä on ihan hyvä toi sen puhelimen numeromuisti, niin sieltä löytyy niitä kavereita. Ja Litmanen kun soittaa, niin uskon, että siihen puheluun myös vastataan ja Litmanen saa myös niitä houkuteltua Suomeen. Sekin on muistakaa se ongelma, että jos tässä nyt aletaan soittelemaan jollekin, niin aika moni lyö luurin korvaa, kun joku Palloliitosta aloittaa, että tässä on Petteri Palloliitosta, terve, tutko Suomen valmentajaksi, niin aika moni repee vaan siihen. Riittääkö Suomen 19-vuotiaan tasomajuun? No siis muutamille pelaajille riittää ja nimenomaan analyyttisen tutkimuksen mukaan niin pitäisi nostaa niitä 19-vuotiaat majuun. Ei mulle enää hirveän kevyt jalkaa ja varsinkin junnuaikoina, kun itse vielä tosissaan fudist pelasi, niin tämä jalankevennys tulee siitä, että mä olin nimenomaan se jäykkä puujalka, mikä sitten yritti vetää aina, kun vähänkään oli paikka ymmärtämättä sitten jalankevennyksestä nimenomaan mitään. Eli enemmänkin tässä tietyllä tavalla näissä mun jutuissa on aina se itse ironia. En halua haukkua muita, haluan puhua hyvin positiivisesti ja ehkä sitten kun jotain negatiivista haluan tavallaan nostaa, niin aika paljon sitten itse ironia on pelissä. Kurt Lindström toi MM-kultaa, seuraavat kisat hampaatonta, vertautuu Kanervaa. Joo. En ole menossa Kasastan peli. Me ollaan käydään tuossa vähän reissun päällä. Joo, juna on mennyt. Kuka on Olavi Sinkkonen?
No Sadikuu monesti nostellaan, mutta ei niinku ei riitä maajoukkueeseen mun paperilla. No Jube, mä tein mun oman kokoonpanon, siis se löytyy tuolta alhaalta, se taitaa olla joku Mutasen lista nimetty. Siinä on mun niin kun, maajoukko, millä jengillä mä olisin pelannut tämän matsin. Siinä taitaa Kamara ja Radetski olla samoja kavereita. Kaksi kasi seuraava oikea sauma. No kyllä se menee siis, niin kuin tuossa yhteen keskusteluun vielä unohti vähän vastata, niin se niin kuin, jos ajatellaan niin kuin kenen tahansa kehitystä, niin siis noi olympiaadit on hyvä ymmärtää, jos niin kuin miettii kehitystä ylipäänsä niin kuin missä tahansa lajissa tai asiassa, niin periaatteessa sulla menee se 4 vuotta, että sä opit jonkun taidon. Sitten sulla menee se 4 vuotta, että sä saat sen taidon sille tasolle, että sä pystyt alkaa kilpailemaan niiden kanssa, mitkä on pitkään harrastanut mitä tahansa lajiharrastusta. Ja sitten se seuraava 4 vuotta menee niinku siihen, että sä niinku lunastat sen paikan siellä pro-tasolla. Nämä on sellaisia, varsinkin kun jos junnujen kehitystä miettii, niin tärkeitä asioita. Toni Koskela Riven tilalle, no vaikka mä Koskelasta tykkäänkin, niin en mä ehkä ihan niin kuin Suomen maajoukkue, että Litmanen vai Koskela, niin kyllä se nyt Litmaselle menee taas, että mun niin kuin, ei ehkä valmentajaksi niin kuin, vaikka sitten Koskela, mutta siten, että Litmanen on siellä managerina. Ehkä jo siis resurssien paloliitollahan ei ole varaa maksaa mitään Murinhoa meille manageriksi niin tai valmentajaksi. Niin tästäkin syystä niin täytyy miettiä, että Litmasellekin nyt täytyy, että se lopettaa noin selostajahommat, niin maksaa siitä hommasta jo aika paljon, niin se paloliiton kirstussa kuitenkaan sitten niitä jenejä on niin paljon, että sitten ihan sillä sitten ihan ketä maanvalmentajaa voisi palkata, täytyy sitäkin puolta miettiä. Ivanov pyysi anteeksi koko Suomen kansalta esitystään. No en mä tiedä, tarviiko Ivanovin sitä pyytää, että se oli sitä, mitä odotettiin oikeastaan. Kyllä, Ronaldo saa keventää jalkaa, taisi olla ihan hieno. Oliko se eilisessä pelissäkin, oli jalan kevennys, mistä sit Ronaldo teki pilkusta maalin. Joo, Liimatta ja Terho, että jos nyt ajatellaan Uronen ja Alho vai Liimatta ja Terho, että jos ajatellaan, että Liimatta pelaa Portugalin pääsarjaa ja Terho nollaa Salahin. Miettikää, että niinku, Salah pyytää kesken pelin vaihtoa, kun se ei niinku tunne pärjäävänsä Terholle. Meillä on tämmöisiä kavereita, mitä sitten Ylenkin toimittajat pojittelee, ja sitten me valitaan Uronen ja Alho maajoukkueeseen tuonne löntysteleen laidoille. Niin ihan käsittämätöntä. Antman Loukissa, että sikäli siitä nyt turha keskustella tässä vaiheessa. Mutta tosi suuri menetys Suomelle. Joo, siis Slovenian toinen maali, siis tästä on puhuttu siis noissa palloliiton koulutuksista, eli siinä pelin keskiössä, niin tämä on se paikka vaan, missä sä et saa menettää sitä palloa. Ja onhan se niin kuin, että maajoukkueen tasolla siis tapahtuu tuollaisia aivopieruja, niin nämä on semmoisia, mistä niin kuin ei, mä annan Ivanoville, varsinkin nyt kun pyytää anteeksi, niin älä Ivanov ota itteesi. Tämä on Kanervan vika. Siis jos valmentaja ei pysty luomaan ympäristöä, tai se on valmentajan vika, jos ympäristö on semmoinen, että tuommoisia virheitä niin kuin ylipäänsä tapahtuu. Vesmor laittaa tämän, mistä oikeastaan mä oon aloittanut tämän keskustelun. Suomella on paperilla huono joukkue verrattuna muihin, ja kun Rive tuli, niin päästiin kisoihin.
mä oon tästä puhunut, eli Rive tota, tietyllä tavalla me ollaan sen takia, että Rive on tekiton loistavan työn, niin sai Suomen näyttämään paremmalta kuin Suomi oikeastaan on. Tästähän alkoi tämä keskustelu, missä mä oon vaatinut Suomen joukkueen uudistamista ja sen asian tunnistamista, että meidän taso on pudonnut Euroopan keskitason alapuolelle huomattavasti. Nyt se ehkä muutkin alkaa pikkuhiljaa myöntämään. No nyt tulee kysymyksiä niin paljon, että mä en kyllä kerkeä kaikki lukee. Keisari kysyy, Markku hei ihan oikeasti, vieläkö vedät ilman kenkiä? Täällä on jotain tuttuja. Joo, siis kyllä mä tykkäis kulaa ilman kenkiä. Oon nytkin pelannut junnoja kai. Kyllä jengi vähän ihmettelee, kun muut pelaa nappikset jalassa ja mä pelaan välillä ilman kenkiä, mutta tota, niin, suosittelen muillekin. Kuka oli ottelun paras suomalainen? No, Radetskille nyt on pakko antaa puhtaat paperit. Katko vielä hyvin muutamia tilanteita. Torju se, minkä pystyy. Ei tossa niinku Radetski puhtain paperein. Kyllä mä hookkaan sille. Melkein tota, ainoa kuin vähän yritti. Et tota, joo, hookkaan sille menee kyllä puhtaat paperit. Tai niinku pieni plussa. Kyllä mä hookkaan sille aina pienen plussan ja kyllä mä Kamaran nostan. Mä tykkään Kamarasta hassussa paikassa, hassussa roolissa, taisteli palloista, raapi niitä palloja, minkä pysty. Siinä ne nyt oikeastaan, eipä tästä nyt oikein muuta positiivista sanottavaa ole tästä joukkueesta. No, tää on pikkis kysyy, että minkä takia Taylor ei pelaa, että Messin rinnalla pystyy pelaamaan, mutta Suomen maajoukkueessa ei. Sitä mä oon kysellyt, että Suomen maajoukkueessa on monta kummallisuutta ja nyt nämä niin alkaa näkymään nämä asiat, että tuloksena 3-0, 0-3 Sloveniaa vastaan ja vielä toi peli, siis se olisi voinut olla 10-0 Slovenialle yhtä paljon. Ei, Jippolle hyvä. Oikeastaan Jyväskylän niin kuin kaipaisi tietyllä tavalla fudiskartalle. Hyvä, että Jippo pääsee tuolta ehkä ylöspäin. Ketäs vastaan Jippolle muuten on karsinnassa? Tämän päivän paras jalankevennys. No ehdottomasti Slovenian ensimmäinen maali. Kyllähän tota joutuu, pitää varmaan tässä itse asiassa vielä kyseinen video tehdä. Mistä Jimi Tauriainen on tuttu? Tintsa laittaa Suomen keskuspuolustus ihan kuraa. Ketä sinne pitäisi laittaa? No käy katsoa muuta sen lista. Ei läpällä, mutta sanotaan vähän keskustelun avaukseksi, niin tosiaan mun joukkueessa ei yhtään keskuspuolustajaa ollut kentällä. Syy ei ole se, että mä formiin rakentasin siten, että mä en sinne yhtään keskuspuolustajaa laittaisi. Syy oli enemmän siinä, että mä halusin herättää keskustelua siitä, että meillä on ongelma, että meillä ei keskuspuolustajia ole. Mä en tiedä, oliko Peltola loukissa, mikä tota Masalla on. Jimi Tauriainen Chelsean Akatemiassa. Täytyykin katsoa, en ole tuota videoita nähnyt. Nimi oli tosiaan tuosta yhteydestä varmaan tuttu. En ole asiantuntija. Mä loukkaannun siitä, kun joku kutsuu mua asiantuntijaksi. Silloin kun mä oon livessä, niin mä en käytä Googlea. Sitten Ylellä niin kun asiantuntijatittelin saa, kun muistaa samat tiedot, mitä sä voit kaivaa Googlestakin esille. Mun mielestä siis nykypäivänä muutenkin, että joku osaa tietosanakirjan ulkoa tai jonkun Fudis Encyklopedian ulkoa, niin mä en ymmärrä, miksi ihmiset arvostaa ylipäänsä sen tyyppistä tietoa.
Tämä on sellainen hyvä keskustelu. Google kertoo kyllä sen, että jos sua kiinnostaa tietää, kuka oli vuonna 1974 Suomen avauksessa vasen pakki, niin sä voit laittaa sen Googleen. Sä voit vaikka tuolla puhehaulla kysyä sen Googlesta, että jos se sua kiinnostaa. Mutta ainakin mua niin kuin kiinnostaa, että jos mä katson Fudis-lähetystä, että siellä niin kuin puhutaan siitä pelistä, sen, siitä pelin hetkestä, analysoidaan tilanteita niin kuin oikealla osaamisella. Ei jollain niinku Ylen asiantuntijat, se, että tullaan niinku pojittelemaan tauolla, ja en mä niinku, mä en saanut oikein mitään noista. Siellä niinku selostaja karjuu kesken pelin, vedää, mikä mun niinku jalkapallovalmentaja korvaa kuulostaa ihan samalta kuin 10-vuotiaiden pelissä, kun poikien faijat pilaa niiden jalkapallokehityksen sillä, että ne karjuu väärissä paikoissa, vedä ja kaikki saatanan kummia ohjeita, niin toi kuulosti ihan samalta selostajankin osaaminen. Mielipide Pukin esityksestä, no mikä esitys, ei Pukilla ollut mitään esitystä, siellä se löntysteli. No joo, hei niin, Tihi majuun, siis mun listassahan tosiaan Tihi oli ainoa keskus, olihan mulla yksi keskuspuolustaja. Joo, sitten tämä on se niinku ongelma, että nyt hävitään 3-0 tämäkin matsi, niin nämä vaikuttaa meidän rankingiin kaikki. Tämä on varmaan helpoin karsintalohko, mitä Suomi on ikinä nähnyt, ja tämäkin näköjään onnistutaan sitten ryssimään. No hyvä, kiitti Eero Oikarinen, tulee tietämystä, tämä Peltolan loukkaantuminen, näin mä epäilinkin, harmi, iso harmi sekä HJK:lle että maajoukkueelle. Peltola tässä Ivanovin paikalla, niin mä uskon, että on ollut aika eri peli. Kiittien pliven jakamisesta. Kanerva Vilholaan, nuoremmat pelaajat avaukseen, Pukki ei jaksa juosta enää siellä kentällä, laittaa Kassu, Helenius. No tässä on puhe joo. No, jokainen voi miettiä, että minkä takia meillä on Alho laidalla, kun meillä olisi tähän heittää kaveri, mikä pystyy pelaamaan Salahia vastaan. Niin mä en ymmärrä. Kaveri, mikä painaa Eurooppa-liigassa maaleja, mutta me valitaan tänne Alho. Niin tätä mä oon yrittänyt tässä kysyä, mutta aina tulee joku kommentoimaan, että mutan ei tiedä mitään jalkapallosta. Oletko nähnyt Tuomas Kurjen ja Nuutti Grivesin peliklippejä? Siinä on nykyajan huippuja. No tägää mut Leevi johonkin, niin mä käyn kattoon mielelläni. No joo, Eero, Terho ja Liimatta. Kyllä mä nyt uskallan. Siis miettikää ihan oikeasti tätä Liimatta Portugalin pääsarjasta Urosen tilalle ja Terho Salahin nollaa ja niin tuohon Alhon tilalle. Tämä olisi ollut eri peli. Joo, Black, tämä nyt alkaa varmasti leviämään, että siis Kanervan saunailtakaverit, niin ei ole maajoukkuetasolla, siis ehkä me jotain Albaniaa kaikella kunnioituksella pystytään kaataan, mutta ei ei muuten. Joo, Usma, tästä mä oon nimenomaan samaa mieltä. Siis mua on aina ärsyttänyt, niin kuin koulumaailmasta lähtien jo, että vähemmän nippelitietoa, enemmän ymmärrystä ja tiedon soveltamista. Tää on viisaasti sanottu. Aikana, kun mä kävin kouluja, mua ärsytti jo silloin tää, kun mä tiesin, että kaiken voi lukea kirjasta. Ja sit jos et jotain nyt saatanan nippelitietoa on muistanut, niin sit siitä joku osasi kertoa sulle sitten, kuinka hyvä sä oot jossain. Ja sitten se tiedon soveltaminen ja ymmärrys, tiedon jäsentely ja sitten vielä se kaikkein tärkein ehkä, niin nopeiden johtopäätösten tekeminen. Nämähän on ihan sitten, niin kuin tiedätte, niin yleensä ne kouluviisaat ja nämä asiantuntijat, niin sitten jos pitää pystyä tekemään nopeita päätöksiä, se ei onnistu. Ja se niin kuin Suomessa nopeiden päätösten tekemistä ei arvosta kukaan. No niin, hei, Tanskan matsia pitääkin tästä mennä kattoon. Milloin Rive vaihtoo? No mun mielestä tänään olisi ihan hyvä antaa potkut. Se antaisi semmoisen selkeän sykäyksen siihen myös pelaajille. Selkeä sykäys tuohon Kasastan peliin. Nyt pitää alkaa tapahtua. Ei se niinku
sen Kazakstan pelin pystyy yhtä lailla klaaraa kuka vaan muukin valmentaja. Mutta nyt olisi selkeä sykäys se, että jos sä oot Suomen huuhkajissa, niin siellä kentällä pitää tapahtua muutakin kuin tuollaista kävelyä. Joo, kyllä Kanervan niin kuin aika on täynnä. No nyt sun jokainen voi miettiä, että millä perustein. Mä mielellään kuulisin, että Kanerva, soita mulle ja kerro, millä perustein sä teet maajoukkueen valmentajat. Liimatta, Terho olisi vaan toiset vaihtoehdot tähän. Portugalin liigassa peliaikaa, Eurooppa-liigassa avauksen pelaaja Anfieldillä. Sä valitset Alhon. Meniks hyvin? No Joona Kuismala ei sano Mikkelistä mitään. Joo, Håkan, se oli niinku hyvä vaihto, kyllä. Joo, voi laittaa mulle viestiä, kyllä mä niitäkin luen. Mulla on aikamoinen purkaminen sielläkin. Sitten noista seuraava Zlatan, seuraava Radetski ja muut kisat. Kiitos ihan sikana, että olette laittanut videoita. Laittakaa please sähköpostilla ja älkää please soittako turhaan. Asuntoasioissa saa aina soittaa, mutta älkää soittako niinku turhaan joko. Mä saan sitä enemmän julkaistua porukan videoita. Mä käytän tietyn verran päiväsaikaa tähän someen. Teen myös niitä oikeita töitä ja olen myös oman perheeni kanssa ja välillä myös sukellan. Se, että jos mua häiriköi, niin se on tavallaan vaan siitä ajasta pois, mitä mä pystyn sitten täällä TikTokissa tekemään muiden videoita. Ja mitä enemmän pystytään siihen käyttää aikaa, niin sitä hauskempaa. Ei ollut liikaa, siis Suomen maajoukkue, siis Pukilla oli yksi hieno jalankevennyspaikka, missä hän valitsi sitten sen junttalaukomisen. Joo, Kanerva vaihto. Moro, moro, Hamu. En tiedä, Juho. Mutta hei, mun on pakko lopettaa nyt, että pitää mennä vähän kutittelemaan vaimoakin välillä. Kiitoksia kaikille tästä ja mä heitän tämän jakson tuonne YouTubeen, niin mä vastaan siellä kaikille. Käykää ihmeessä tilaamassa toi mun YouTube-tili ja Slovenia Suomi jälkipyykki niin tulee kohta löytymään tuolta YouTuben puolelta. Kiva jatkaa siellä keskustelua. Kiitoksia kaikille ja moi moi!